Nyt on taakse saatu nuo virrat vedettyä. Eli tässä näkyy nyt tämän vuoden käärmeenpesä. Se on aika melkoinen. Tuo näkyy noita audioimportin vitoon tuota vanhoja kaapeleita. Niin. Ostin niitä ihan tätä varten. Nyt on tässäkin osa siitä. Mutta joo. Ja ette ikinä arvaa miten kauan tähän meni aikaa. 8 tuntia. Tämmöiseen pieneen hommaan 8 tuntia, mutta kyllä sitä vaan meni, kun piti puheet tehdä kaapeleista uusiksi ja sun muuta. Niin. Oli siinä vaan homma. Tonnekin mä tein valmiiksi jo takavedot. Ja tuonne tulee siis tosiaan tulee vahvistimille 2 vetoa takaa ja 2 vetoa tulee eestä. Kun ei tosta vaan kerta kaikkiaan mahtunut vetää kaikkia ylipäätään. Olisi tullut niin pitkät vedot, kun mä saan vettyä tuosta etupenkkien takaa huomattavasti lyhyemmät vedot vahvistimille täältä kumminkin. Eli tuolla tulee nyt 250 tuossa näkyy eessä. Sitten täältä lähtee sitten molemmilta puolilta 250. Nuo muustat, missä on tuo suojasukka päällä, niin ne lähtee tuonne taakse molemmilta puolilta. Ja sitten täältä lähtee sitten ne loput verot. Eikä vahvistimille tuonne tuli 4 vetoa täältä. Ja tuonne tulee kans se 4 vetoa. Ja sitten loput tulee tuota. Sitten noista litiumeita, kun tähän tulee litiumit tähän. Tulee 90 tonne ja tonne. Ja tähän tosiaan tulee tuo levy vielä päälle. Ja mä tähän teen vielä sitten, mä varmaan tästä leikkaan, mä ostin piiltämästä tämmöstä jotain. Tämmöstä muovilevyä. Niin. Mä leikkaan tuohon sitten palasen päälle, ettei tohon vaan sitten pysty mikään putoamaan tai mitään. Mutta juu, nyt tämä olisi nyt hyvällä mallilla. Ja sitten nuo kaikki vahvistimet mulla siirtyy tonne etupenkkien alle, niin kuin tuo tuolla onkin, mutta se ei ole vielä kunnolla. Mutta nuokin tosta menee etupenkkien alle. Eli mulla tosiaan kaikki vahvistimet sitten etupenkkien alla, niin on helppo niitä sitten säälle ja sun muuta, niin ne oli ennen vähän hankalaa sitten tuolla. Sen takia nyt mä vähensinkin vahvistimien määrää, niin kun mulla oli etupäälle 5 päätä, niin nyt tulee vaan 3. Täällä on tää Soundigitali. 5-tonninen on tuolla. Sitten täällä on tuo Soundigitali. 1200.4. Tuo on siis tuo oli nyt mideille ja tuo on keskiäänille ja tää 400 ne on diskanteille. Siinä nyt on. Tosiaan midituinen monona, kun mulla on niin matala jako niillä niin en mä nähnyt järkeväksi pistää enää stereona niitä. Juu, kyllähän mä saan päivitettyä sitten, jos mä tahon, niin taas sitä kuulostaa. Joo, se on nyt kumminkin tässä tämä. Eli periaatteessa tähän voisi lyödä jo kotelon sitten seuraavaksi, kun tekee tämän vaan. Tekee tuonne vähän vielä kiinnikettä, niin pystyisi kotelon tosiaan lyömään tuonne kyyttiin. Ja on tämä nyt saatu tehtyä. Juu. Kyllä se tästä.